joskus siellä keikan jälkeen sekoiltiin hirveässä kännissä, tai minä ainakin olin hirveässä kännissä. Ja yhtäkkiä siinä oli Paleface ja Jake ja Teho ja mie. Ja Kari rupesi tykittämään HCA:ta, kun se tajusi, että me kolme ollaan sitten, että jumalata nähdään HCA:sta. Siellä oli varmaan joku eläkeläiskeikka siellä. Me oltiin eläkeläisten keikalla. Se oli varmaan Ismon kanssa. Siellä oli Ismon kanssa jollain ryhmällä. Sitten oli hyvä, kun vielä rannassa juteltiin ja höpöteltiin ja Kari rupesi huutamaan tähän HC-biisiä. Kaikki sai sätkyä. Mitä helvettiä. Joo, mutta kyllä se jäi mieleen se, kun se Kari sitä tykitteli niitä biisejä. Ne osas monta niitä. Niin, osasi oikein ihan ihmeessään kaikkea. Hirveänä raivolla Kari. Oikeesti kuunnellut niitä. Kyllä, huomasi, että tää ei nyt. Tää tulee todellakin ulkomuistista. Eikö se silloin Tampereella, siis jos Tampereelta on kylä, silloin käyty aika useinkin. Käytiin monet kerrat. Siellä oli se yksi elokuvateatteri vanha, mikä se nimi oli? Se oli tuo I-klubi siinä. I-klubi, sitten käytiin Tullikamarilla Villenkin kanssa, käytiin Ville aikoina. Veikkolan kohdalla, mutta menee joku puolisen tuntia. Joo. Täällä on ihan yritän kyllä koko ajan. Se on oikein lähde mitään. Sieltä tulee meille. Sieltä tulee. Ilmestyskirja se. Laivue 2, liuttaista siellä 2! Asiaa! Tervetuloa! Tervetuloa! Mä taisin just herättää mulla. Musiikin parantava voima. Kyllä se on nähtävissä. Jäbät. Terve! Terve. Hei, jos me otetaankin tää huuteen tosta etupenkillä, tuntuu olevan enemmän lähtee. Tuo on vakuuttavaa tuo Andre kyllä tuo isommallakin. Ei, terve vaan. Terve. Erittäin hienoa, että olet lähtenyt metsään. Todellakin. Joo. Tää on unelmien täyttymys. No jumala. Hieno. Teho Majamäki. Esittelin tuolla, terve. Terve miehen. Karri. Mahtavaa päästä soimaan. Morjes. Pitkästä aikaa. Näin, ja tässä olisi niinku eka hengähdystauko. Ja tervetuloa, hei jengi, me ollaan Mitäs se Riapuvillellä oli tapana spiikkailla? No, aika vähän mitään. Aika vähän mitään. Kyllä se oli enemmänkin semmonen Ei ollut meidän yhteistä pahimpia huutelua. alueita aikanaan tuo välisteekin. Joo. Mikä oli tää niinku henkinen tila noin yleisesti keikolla? Kuinka skarppiin te olitte, kuinka sekaisin te olitte? Aika vaihtelevissa. Aika vaihtelevissa. Mitäs Ville? Kyllä me yleensä pyrittiin keikat hoitamaan. Kyllä me yleensä aika skarppeja oltiin. Villellä oli välillä vähän semmosia. Joo, ei meillä kukaan joutunut kyllä vaihtamaan, kyllä me soittiin nämä keikat ihan. Kyllä me pyrittiin, oli jopa tämmöistä, että ei ihan, niin kuin, että ei ihan umpikännissä menty. Se Ja oli niin viidasrampiin sai silloin siellä Tampereella. Joo. Oli se, ottavasti. Mutta kyllähän se väsynyt oli aina välillä keikoillakin ja niin poispäin. Just. Mutta suoritustaso vaihteli, niin kuin tietysti kaikilla. Mutta Toisaalta ikää oli aika paljon vähemmän. Että kyllä, silloin totta, haitannut semmoinen. kyllä. Joo, mutta siis kyllä oltiin aika skarppina keikolla aina. Oltiin jo. Kiitos tästä nimenomaisesta keikasta, niin se et on Ville, eikä pidä ollakaan. Juu, ei tietenkään. Ota oma paikka. Oma rooli vaan se on. Niin, nimenomaan. Partasen kommentti oli jotain sanoa, kun oli helvetin hankala, opit laulamaan yhtä paskasti. Vitu hyviä tuo menee.